Tervetuloa mukaan vartinkestoiseen tuolijumppaan, missä me verrytellään koko kehoa sekä tehdään loppuun vähän venytyksiä. Tässä jumpassa me ei käytetä mitään harjoitusvälineitä, tarvitset mukaan vain tukevan tuolin ja sopivasti tilaa siitä ympäriltä. Mutta aloitetaan sitten vähän verryttelyn kanssa. Siirry siihen tuolin etureunalle istumaan, ojenna selkää suoraksi sieltä, päästä kädet hetkeksi aikaa rennoksi sinne, rutista hartioita taaksepäin oikein kunnolla ja päästä rennoksi. Uudelleen rutistus taakse ja rennoksi. Hengitä syvään sisään ja puhaltelet ulos. Noin. Sieltä lähdetään sitten marssimaan, eli nostat polvea sieltä ylös. Kädet voi heilua siinä mukana. Pyri pitämään jumpan aikana se selkä ryhdikkäänä, hyvä asento, hartiat rentoina. Hengitys kulkee siellä hyvin soljuen mukana. Tietenkään mitkään liikkeet taas ei saisi jumpan aikana aiheuttaa kipua, eli huomioi siinä, että teet oman kunnon mukaan ja jos tiedät sitten, että jossain nivelissä on kipua, niin teet vähän pienempää liikettä tai sitten voit aina jättää jonkun kohdan välistä jumppaa tehdessä. Pysäytä sitten jalat sinne paikalle ja vuorotellen kosketat, kurotat siellä varpailla eteenpäin. Pidetään hetken aikaa kädet tässä sylissä. Haetaan polveen sieltä liikettä. Hyvä, pysäytä jalat. Seuraavaksi ojennetaan polvea. Eli polvi suoraksi ja takaisin alas lattialle. Ojennus ja alas. Etureiden lihakset siellä tekee töitä. Kunnon rutistus, polven ojennus. Ja sitten palataan takaisin marssiin ja kädet siellä heiluu mukana. Vaihdetaan vähän marssin askellusta, eli astutaan jalat auki, auki, yhteen, yhteen. Auki, auki, yhteen, yhteen. Hyvä. Ja sitten kun sieltä löytyy se sopiva rytmi, niin voit vähän nopeuttaa sitä tahtia. Eli sieltä lonkista tulee se sivuaskel tässä istuen. Ja sieltä auki ja yhteen, jalat jatkaa. Tuo sitten kädet sinne sivuille roikkumaan ensin. Nyt me pyritään jatkamaan tätä jalkojen liikettä ja lisätään vähän käsien liikkeitä tänne mukaan. Eli jalat jatkaa edelleen siellä sitä sivuttaissuunnan liikettä ja sitten vuorotellen ojenna toista kättä sinne eteen ja toinen käsi tulee tänne sivulle. Eli kädet ja jalat menee vähän eri rytmissä nyt. Jalat astuu siellä auki ja yhteen. Vähän me noita aivonystyröitä tässä jumpan aikana kanssa kiusataan, yhdistellään käsien ja jalkojen liikkeitä vähän eri rytmissä, niin täytyy sitten vähän enemmän miettiä ja yhdistellä niitä liikkeitä. Mutta jos tuntuu, että menee ihan sikin soki liikkeeksi vaan, niin ei haittaa, kunhan tulee jonkinlaista liikettä johonkin suuntaan. Nyt minullakin tässä lähtee homma menemään sekaisin, niin palataan takaisin marssiin. Sieltä taas ryhdikäs asento. Otetaan uudestaan ne polveojennukset ja sitten lisätään siihen vastakkaisen käden ojennus. Eli käsi ja jalka ojentuu. Sieltä vastakkainen käsi, vastakkainen polvi. Pyri pitämään se selkä suorana, ettei kallistuta sinne taaksepäin samalla kun se jalka ja käsi ojentuu. Hyvä. Ja sitten pysähdys. Tuo jalat sinne vierekkäin, nosta kantapäitä ja varpaita vuorotellen. Kantapäät ja varpaat. Lisätään liikkeisiin hartioiden rutistus, eli samalla kun kantapäät nousee sieltä ilmaan, niin rutistat niitä olkapäitä, hartioita kohti korvia. Saadaan sinne hartiaseutuun liikettä ja veri lähtee kiertämään. Hyvä. Vielä muutama rutistus. Noin. Ja sitten seis. Seuraavaksi tehdään sitten vähän sinne keskivartalon liikettä. Tehdään ensin kumarrusta eteenpäin. Tuo kädet ristiin sinne rinnan eteen. Voit siirtää jalkoja hieman leveämpään asentoon. Ja sieltä me kallistetaan vartaloa eteen ja ojennetaan selkä takaisin suoraksi. Mene siihen saakka, mikä tuntuu selässä hyvältä, varsinkin se nousuvaihe. Kuulostelet, että mitä se ristiselkä siellä sanoo. Hyvä, vielä muutama kerta näin.
Ja sitten pysähdytään tänne ylös, päästä kädet hetkeksi aikaa rennoksi. Kädet sinne jalkojen päälle, tehdään vartalon kiertoja. Eli sieltä käännyt ja kurkkaat vähän sinne tuolin taakse. Aloita taas pienestä liikkeestä sieltä. Kädet voi vähän auttaa siinä liikkeessä mukana, mutta semmonen rauhallinen liike. Ei väkisin käsillä väännetä tai työnnetä sinne kiertoon. Ja todellakin se niskanliike on siinä mukana. Eli vähän kurkkaat, käännät päätä, katsot sinne tuolin taakse. Noin. Ja sitten pysähdytään paikalleen. Seuraavana liikkeenä tehdään ympyrää. Eli me kallistetaan vartaloa sinne eteenpäin, sivulle ja taaksepäin. Sieltä haetaan paino siirtyy aina vähän enemmän sinne jaloille, toiselle lonkalle ja toiselle puolelle. Haetaan hyvää liikettä koko kropalle ja sitten vaihdat suuntaa. Toinen suunta. Voit siellä halutessas, kun nojaat taaksepäin, niin vähän keventää niitä jalkoja sieltä lattiasta. Herätellään sieltä keskivartalon lihaksia, vartalohallintaa, istumatasapainoa. Eli me nostetaan sieltä vähän niitä jalkoja ilmaan samalla, kun me mennään siellä meidän kierroksen takareunalla. Hyvä. Ja sitten pysähdys paikalleen. Tehdään seuraavaksi samalla ajatuksella kurotuksia sivulle päin. Eli käden kurotusta sivuttaissuunnassa. Ja voit aloittaa siitä pienestä liikkeestä, pienestä nostosta. Eli käsi kurottaa sinne sivulle vaakatasossa ja samalla sitä nostat vähän sitä vastakkaista jalkaa sieltä ilmaan. Paino tulee silloin toiselle lonkalle, toiselle kankulle pelkästään. Hyvä. Ja sitten jos haluat vähän haastaa sitä liikettä, niin voit sieltä nostaa kumpaakin jalkaa hieman ylös. Tai sitten jätät sen toisen jalan vielä sinne lattiaan kevyesti ja kurotat ihan hieman pidemmälle. Eli haastetaan sitä tasapainoa sillä, että me kurotetaan vähän sinne kauemmaksi. Tietysti se turvallisuus huomioiden, ettet sieltä tuolin reunalta putoa. Noin, hyvä. Ja sitten pysähdys paikalle. Seuraavaksi vielä vähän niitä vatsalihaksia sieltä pistetään töihin, eli otetaan tuolin reunasta tukea ja sieltä nostetaan polvia yhtä aikaa ylös. Eli käsillä voit painaa sieltä tuolin reunasta alaspäin ja nostetaan polvia ylös. Käsillä työnnät sieltä tuolia vasten ja polvet nousee, tullaan hieman tällä tavalla kerälle. Pieni pito siellä, jos saat ne jalat nousemaan. Ja sitten lasketaan takaisin alas. Jos haluat tehdä kevennetyn version, niin nostat pelkästään sieltä vähän niitä kantapäitä. Ajatukset kuitenkin niin, että vatsalihakset siellä tekee töitä. Tulee semmoinen kumarrusliike tänne eteenpäin. Vielä kerran. Hyvä. Ja sitten seis. Pyöritellään hartioita taaksepäin. Ja sitten seuraavaksi meillä onkin jäljellä muutamat venytykset. Ensimmäisenä me venytellään vähän jalkoja, joten istuu siihen tuolin reunalle, ojennetaan toinen polvi suoraksi, ojenna selkää ensin hieman ja sitten taivutetaan vartaloa sinne eteenpäin. Venytys tuntuu siellä pohkeen ja takareiden lihaksissa. Voit käsillä nojautua siihen vaikka koukussa olevaan polveen. Haet venytyksen tunnetta todellakin sinne jalan takapuolelle, pohkeeseen ja takareiteen. Ei tarvi väkisin koittaa kurottaa sinne ottamaan varpaasta kiinni. Riittää tämmönen pystympi asento, kunhan se venytys siellä jalassa tuntuu. Hyvä. Ja sitten ojennetaan selkä suoraksi. Tuo jalka toisen viereen ja sitten toinen jalka sinne venytykseen. Ensin pieni selän ryhdistys ja sitten taivutetaan vartaloa sinne eteenpäin. Rauhalliset hengitykset siellä soljuu menemään. Hyvä. Ja sitten ojennat selän suoraksi.
Toisena venytyksenä tehdään sitten lonkan koukistajien venytys ja sitä varten me siirrytään tuolin etureunalle istumaan. Eli käännyt siellä sivuttaissuunnassa, otat tuolin selkänojasta kiinni ja hieman liuutat toista jalkaa siitä tuolin ulkoreunalle. Sieltä liuutetaan jalkaa sitten taaksepäin ja tässä asennossa pyri pitämään selkä suorana. Voit siirtää painoa vähän sinne tuolin selkänojan suuntaan niin, että se asento tuntuu ihan varmalta. Ja venytyksen pitäisi tuntua täällä lonkan etupuolella tässä jalassa, mikä on siellä taaksepäin vietynä. Voit halutessasi vielä vähän kallistaa vartaloa taaksepäin, nojata taaksepäin ja sieltä hakea sitä venytyksen tunnetta tänne lonkan etupuolelle. Hyvä. Ja sitten tuodaan jalka takaisin toisen viereen, käännytään toiseen suuntaan. Sieltä taas haet hyvän asennon, siirryt hieman siihen tuolin reunalle, otat kiinni tuolin selkänojasta ja liuutat jalkaa sinne taaksepäin. Selkä suorana tai voit vähän justiinsa sinne taaksepäin nojata. Ajatuksena, että tämä selän notko ei voimistu, vaan enempikin pyöristäisit sitä alaselkää. Silloin me saadaan lantion asentoa vähän parempaan suuntaan ja sitä venytystä tänne lonkan etupuolelle. Noin, hyvä. Ja sitten tuot taas jalan takaisin toisen viereen. Vähän ravisutellaan, taputellaan jalkoja tässä kohtaa. Seuraavaksi sitten venytellään hieman tuota niskahartiaseutua. Sieltä pyöräytä hartioita ensin muutama kerta ja sitten jätät kädet sinne syliin. Taivutetaan korvaa kohti hartiaa eli suoraan sivulle päin ja sitten se venytyksen puoleen sen käden voit tuoda sinne selän taakse. Venytys pitäisi tuntua siinä hartiaseudussa. Hyvä. Sieltä käännät sitten leukaa kohti kainaloa, katse lattiaan päin. Venytys siirtyy sinne vähän enempi niskan puolelle ja sieltä lapaluun reunasta sinne kaulaan niskan suuntaan sinne hiusrajaan. Hyvä. Nosta katse sitten suoraan sinne keskelle ja sama venytys sitten toiselle puolelle. Eli katse ensin suoraan eteenpäin, sieltä taivutus sivulle päin. Toisen käden voi jättää sinne syliin tai laittaa selän taakse. Tämä käden asento mahdollistaa sen, että se olkapää pysyy siellä vähän alempana ja saadaan se venytys paremmin tuntumaan tuossa hartiaseudussa. Ja sieltä taas käännät leukaa sitten kohti kainaloa. Katse kääntyy sinne lattiaan. Noin. Ja sieltä nostat katseen takaisin ylös, pyöritä vähän hartioita muutama kerta taaksepäin. Viimeisenä liikkeenä avataan vielä rintakehää auki, kämmenet ylöspäin, peukalot johtaa sitä liikettä tonne taaksepäin. Venytys, pieni pito siellä ja sitten kädet tulee tänne eteen, nappaat olkapäistä kiinni ajatuksissa, että sormilla pyrit vetämään olkapäitä vähän eteenpäin ja kallistat vartaloa tänne eteenpäin, pyöristetään selkää. Täällä kun me ollaan alhaalla, keinutellaan puolelta toiselle hitaassa rytmissä. Haet aina venytyksen tunnetta sinne vastakkaiselle puolelle, mihin sitä kroppaa käännät. Aina jos tuntuu semmoinen sopivan makia kohta siellä, niin voit pysähtyä siihen hetkeksi aikaa. Noin, pysäytä liike siihen keskelle ja ojenna sitten selkä suoraksi, päästä kädet rennoksi ja ravisuttelet sieltä käsiä, ranteita koko matkalta.
Sellainen oli meidän vartin kestoinen verryttely- ja venyttelytuolijumppa. Toivottavasti se taas mukavasti siinä vähän koko kroppaa vetristi. Ja jos et ole tilannut Nepin nettijumppien YouTube-kanavaa, niin kanavan tilaaminen onnistuu vaikka tästä sivusta. Kanavan tilaaminen ei siis maksa mitään, mutta jos tykkäsit vaikka tämän tyyppisestä harjoituksesta ja haluat tehdä sen tai jonkun muun jumpan uudestaan, niin tilaamalla YouTube-kanavan löydät sitten vähän helpommin näiden jumppien pariin takaisin. Kiitos kun olit mukana ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!